Kato, se on nyt kovin kauan tullut talsittua, niin silti on kyllä kuuma. Kun tossa oli äsken, tossa saivattua aluetta. Tässä on kyllä selkeästi havaittavissa tossa vanhaa peltoaluetta tässä. Mihin on sitten tämmönen kuusikko näköjään sitten istutettu. Kyllähän tietysti metsässä kävelyssä ihan niin kuin omat etunsa. Etuussa tietyssä mielessä, kunhan vaan katsoo, että mihinkä astuu ja sitten korjaa myös noi ei maatuvat roskat niin pois, kuten noi muovit. Joo, ja tässäkin tuossa vanhaa peltoaluetta on nähtävissä ihan, kun siirtelee tätä kuvakulmaa. Täällä on jopa nyt vähän vilposempaa täällä päin sitten. Tuossa menee tuommoinen oja. En kyllä nyt muista tuosta ojasta. Tässä on kai joskus ollut tuosta avoimempaa. Ja tuolla on ainakin toi yksi kauhean iso toi vesikuoppa tossa. Suunnistuskartalle no isot vesikuopat, niin merkitään sillä aina tyyliin niitten vesikuopan muotojen mukaan. Mä vähän veikkaan, että tosta käy noi mettäeläimet juomassa aina toisinaan vettä, kun ne on tankkaamisavaille. Sitten tuolla näkyy varmaan toi vanha vesiputki, toi muovinen. Tässä on vissi ollut vanha semmonen kalamonttu tässä joskus. Ilmeisesti sit virtaus on ollut liian sellaista heikkoa, veikkaisin, että olis kalat menestynyt.